Niin, neuvoston kokous jatkuu ja tässä yhteydessä toivotan tervetulleeksi uudet ministerit ja komissaarit paikalle tähän kokoukseen. Olemme nyt siirtyneet asiakohtaan 4. Keskustelemme tässä asiakohdassa Lissabonin strategiasta ja innovaatioiden edistämisestä. Tavoitteena on tänään hyväksyä neuvoston päätelmät, jotka sisältävät tärkeän linjauksen EU-tason innovaatiopolitiikasta. Keskustelimme aiheesta jo syyskuun kokouksessa, jonka jälkeen on tehty paljon töitä ja erittäin rakentavassa hengessä. Innovaatioiden edistäminen on Lissabonin strategian ydintä. Näin voidaan vastata Euroopan yhteen päähaasteeseen, auttaa eurooppalaisia yrityksiä jalostamaan tiedosta ja osaamisesta kaupallista menestystä. Yleinen toimintaympäristö, toimivat sisämarkkinat ja vahva kilpailu ovat välttämätön ehto innovatiiviselle Euroopalle. Nämä eivät kuitenkaan riitä, vaan tarvitaan erityistä toimenpidekokonaisuutta koko Euroopan tasolla. Tämä vaatii innovaatioiden rahoituksen lisäksi innovaatiotoimintaan kannustavana säätelyympäristöä, innovaatioiden kysynnän aktiivista lisäämistä sekä lopuksi korkeakoulujen, tutkimuksen ja elinkeinoelämän tiivistä yhteistyötä. Uskon, että nyt sovittavat strategiset painopisteet auttavat meitä saavuttamaan näitä tavoitteita. Strategiset painopisteet pohjautuvat hyvin vahvasti niihin teemoihin, jotka komissio esitteli laaja-alaista innovaatiostrategiaa koskevassa tiedonannossaan. Nyt esitetyt strategiset painopisteet tulee ankkuroida osaksi Lissabonin strategiaa. Näin painopisteissä keskitytään EU-tason kannalta merkityksellisiin toimenpiteisiin, mutta todellisten tulosten saavuttamiseksi tarvitaan myös kansallista politiikkaa. Syksyn aikana toteutettu Lissabonin kansallisten toimenpideohjelmien arviointi osoitti, että osaamiseen ja innovaatioihin panostetaan entistä vahvemmin kansallisista lähtökohdista. Pöydällä olevat 9 strategista painopistettä on tarkoitus yhdistää osaksi yhteisen Lissabon-ohjelmaa. Komissio myös raportoi niiden edistymisestä vuosittain. Ministerit käyvät tästä lähtien säännöllisesti erityisen strategisen keskustelun innovaatioista osana Lissabonin strategian arviointia. Haluaisin tässä yhteydessä myös lyhyesti mainita, miten olemme edenneet Euroopan teknologiainstituutin käsittelyssä. Tämä on tärkeä EU-tason hanke, joka pyrkii osoittamaan tietä EU-tasolla tutkimusyhteisöjen ja elinkeinoelämän yhteistyölle. Pöydälle on saatu komission virallinen asetusehdotus, jonka käsittely on aloitettu. Pysyvien edustajien komitea perusti ad hoc työryhmän käsittelemään ehdotusta. Työryhmä on nyt käsitellyt vaikutusarvioinnin ja keskustellut asetusehdotukseen liittyvistä peruskysymyksistä. Työryhmä keskusteli erityisesti EIT:n suhteesta muihin yhteisön aloitteisiin ja instrumentteihin, osaamis- ja innovaatioyhteisöstä, EIT:n ohjauksesta sekä koulutuksen osuudesta tässä hankkeessa. Ryhmän työ jatkuu Saksan puheenjohtajakaudella. Toivon, että keskustelut etenevät lähitulevaisuudessa siten, että EIT voi aloittaa toimintansa mahdollisimman pian. Sitten muutama sana 2 muusta erityiskysymyksestä, jotka ovat herättäneet keskustelua. Ensiksi yhteiset teknologia-aloitteet, JTIt, on erittäin tärkeää mielestäni, että voimme varmistaa, että nämä hankkeet saadaan nopeasti liikkeelle. Tavoitteena on luoda tietyille avoinalueille tutkimukseen kriittistä massaa uudenlaisen
yksityisen ja julkisen sektorin kumppanuuden kautta. Kyse on Euroopan unionin kilpailukyvyn kannalta erittäin merkittävästä hankkeesta, jolla voidaan luoda tai vahvistaa Euroopalle teknologista etumatkaa tai sanotaan nyt vähintäänkin teknologista menestystä. Toivon, että voimme tänään vahvasti viestittää sitoumuksestamme JTI-hankkeiden edistämiseen ja kannustaa komissiota antamaan viipymättä ehdotuksensa pisimmälle ehtineistä yksittäisistä hankkeista. Toiseksi haluaisin ottaa esille immateriaalioikeuksien suojan. Puheenjohtajuuskaudellamme on edelleen vahvistunut näkemys siitä, että tehokas innovaatiopolitiikka edellyttää tuekseen tehokasta immateriaalioikeusjärjestelmää. Pidän komission aloitetta IPR-strategiasta hyvin tervetulleena. Kattavalla IPR-strategialla voidaan arvioida immateriaalioikeuksia koskevien tavoitteidemme toteutumista. Samalla voidaan varautua haasteisiin, jotka koskevat teknologista kehitystä ja järjestelmän laatua. Liittyen patentteihin lienemme yhtä mieltä siitä, että hyvin toimiva ja laadukas patenttijärjestelmä on yksi innovaatiopolitiikan tärkeimpiä haasteita Euroopan unionissa. Olen hyvin tietoinen siitä, että patenttijärjestelmän kehittämisen yksityiskohdista vallitsee erilaisia näkemyksiä ja että asia vaatii huolellista tarkastelua kaikista näkökulmista. Yksi keskeinen kysymys on litigaatiojärjestelmän kehittäminen tulevaisuudessa. On käynyt ilmeiseksi, että puheenjohtajamaan päätelmäehdotuksista on immateriaalioikeuksien osalta ollut vaikea löytää yhteisymmärrystä. Olemme jakaneet valtuuskunnille uuden tekstin, jonka uskomme nyt muodostavan hyväksyttävän pohjan jatkotyölle tämän yksityiskohdan, tämän asian osalta. Päätelmissä todetaan, että komission valmisteleman IPR-strategian tulisi olla kattava. Lisäksi on tärkeää, että komissio antaa patenttistrategiansa mahdollisimman pian ja että ehdotukset ovat sellaisia, että niiden avulla todella päästään nyt eteenpäin. Tavoitteet ovat selvillä, nyt tarvitaan poliittista tahtoa. Toivon, että voimme käydä rakentavan keskustelun immateriaalioikeuksien yhteydestä innovaatiopolitiikkaan. Pysyvien edustajien komiteassa on tehty paljon työtä ja päätelmistä on saatu aikaan yksimielisyys lukuun ottamatta tätä yhtä strategista painopistettä, joka koskee immateriaalioikeuksia. Olemme siis jakaneet valtuuskunnille uuden muotoilun, joka korvaa kokonaisuudessaan päätelmien kohdan 1. Tämä lienee kaikkien valtuuskuntien hyväksyttävissä nyt näin. Päätelmät näyttävät tältä pohjalta olevan nyt kaikkien hyväksyttävissä. Hyvät kollegat, varapuheenjohtaja Verheugen on luvannut tässä yhteydessä myös esitellä syksyn Lissabon työn tuloksia sekä komission uuden kilpailukykyraportin. Hän on myös luvannut sanoa muutaman sanan innovaatiopolitiikan strategisten painopisteiden kytkemisessä osaksi Lissabonin strategian toimeenpanoa. Nyt menemme eteenpäin ja annankin puheenvuoron Güntherille. Günther, ole hyvä, ja sen jälkeen Saali McCreevy. Järjestys siis ensiksi Günther Verheugen ja sen jälkeen Saali McCreevy. Ole hyvä. Vielen Dank, Mauri, meine Damen und Herren. Ja, ich werde